don't have to fade anymore. Kippen. No niin, tervepä vuonna ja hyvää lauantai-iltaa. Good Lord again. Good afternoon. Joo, nyt meinasin, tässä on uut testiä. Taas tehdään vaihteeksi. Mulla on tässä karhu. 0.0. En muista, onko mä tässä tehnyt. Saattaa olla, että on tästä tätä maistelua, tätä karhua. Ei se haittaa. Siitä on nyt jonkin verran aikaa, se on tehnyt tässä karhussa viimeksi. Tuo saunassa tuli käytyä tuossa ja siitä on vähän pyykkiä, vähän pestyä ja saa sinne nyt vähän pyykit kuivumaan lauteille. Parta ajettu, tukka hyvin parturissa pitää täydellä ensi viikolla. Alkaa olla sen verran pitkä tuo hiuskontalo. Yli maistetaanpa sitä olutta. Mulla on tossa vielä hiukan tätä Ale Lager Rainbow. Vaalea olut 0.0. Tää on semmonen lauhkee, tuo maku tuossa semmonen. Aika hyvä. Aika hyvä kumminkin tuota, ja sitä tummahan minä tuossa nyt vielä enimmäkseen. Sitä nyt ei olisi kaupassa ollut. Sellainen muistikuva on, että tästä on minä tein video ja tavallaan niin kuin hyväksyn tämän maun suhteen. Voisi sepas uudestaan. Kylmä tää kumminkin on. Tässä on vähän semmonen erikoismaku tuolla, niinku tuohon verrattuna, niin kyllä tän niinku kyllä tätä voi juoda. Tää ei vissiin ollut, kun olis tää ollut euron luokkaa, mitä tää hinta oli. Tää oli 75 senttiä tämä, 0.75 oli tämä Lager. Kylmä on kumminkin. Kyllä mä täysin tästä karhusta muuten tehdä. Mutta ei se haittaa. Vaikka teinkin. Joo, nyt ei ole minkä valtakunnan väliä, vaikka tekee niitä useampi. Kyllä tässä on vähän näin talvisaikaa, niin nämä videoiden aiheet on vähän niin kuin korttille. Mitäs oikein tullut se talvella paljon tehtyä mitään? Kuten kun lenkkejä on tehty. Lopetin sen tupakan polton, se on pitänyt 3 kuukautta. Nyt yli jo siitä jonkun päivän. Kun muistin sen marraskuun vuodella ja tietän, että se oli jotain sitä luokkaa, niin ei ole tehnyt mieli. Se jäi siihen. Joo, se on helvetin hyvä juttu. En olisi ikinä uskonut sitä, että se on helppoa. Luultavasti sairaus on se, mikä pöngitti sitä, niin kuin vielä auttoi edesvuotta. Siitä piti sanoa vaan että olotila on ollut pirun hyvä Tässä on jo, onks reilu viikko, kun minä kävin vähän testaamassa sitä työkuntoa. Kävin sahaamassa pari tuntia kevyesti.
hyvin jakso tehdä. No siitä viittele kellekään mainita, nyt mainitsen. Ei hengästyttänyt, oli hyvä semmoinen hyvä pakkaskeli. En reuhtonut liikaa, kevyesti sahelin ja sain aikaisesti aika paljon mukavasti 2 tunnissa. Semmosta yhdessä kaverilla kävin tien reunasta kaatamaan sleppiä. Tahtoo levitä ne tielle ne puut. Kävin, se on sit ollut puhetta jo pidemmän aikaa siitä, mihin kävin kokeilemassa tuolta sahaushommaa. Kyllä se alkaa niinku onnistua, kyllä tässä savottaa. Polttopuu savottaa, tässä olisi lähettävä kohta puoli. Et lumikaan ei ole niinku kiusana pahimmiten. Eli lunta ei hirvittävästi ole tuota kummiskaan. Sen puoleen kyllä ihan ok. Kyllä sitä kato jo. Hyvin tässä on niinku toivottu. Ei olisi niinku uskonut kylläkään, että se tuota näin nopea on, mutta kyllä se ihan hyvä tuota sitä. Ja kyllä se työkunto tässä pääsee, niin se on hyvä. En näytä yhtään hanttia. Pystyy jotain vai tekemään vielä. Mutta kyllä se pysäytti silloin, kun se iski tämä juttu tuota, niin se tulva. Salama kirkkautta aivattua tämä tässä, kun tämä nyt oli. Mutta kyllä tässä osas niin eteenpäin mäntyä. Eihän mulla tässä sen kummempataa, niin mitäs nyt vähän asiaa. Niin. Tämä nyt on vähän toista, tämä nyt on sellaista hupia vähän tuota, ei tätä niin kanta niin vakavasti. Minä sen takia minä joudun tätä 0.0, kun minä aikanaan lopetin tuon kahden viinevän aikoinaan. 2-3 vuotta takapäin, kun sen tuli se kiintiö niissä täyteen, niin lopetin paha vaan. Niin kyllä tähän niin alkaa tottua tähän makuun. Tämä on siitä jännä ollut. Porin karhua, joo. Kyllä mä taisin tehdä tästä, joo. Kyllä mä tein tästä karhusta tuota videopätkä, mutta ei tässä haittaa. Sitä mä en tiedä, onko tässä mitään kuvauksia aiheuttaa, mutta kuvaan kuvaa tässä ajakuvaukseen. Eihän minun mikään kukaan tiedä kuvaamaan. Näitä pakko se kiinnostaa, niin pakko katsoa. Kivaa se on, kun näitä helvetin, kiva kun katsotaan. Helvetin mukaan se onkin paljon on katsottu. Kiitos vaatuota. Vaan näitä katsottu. Ei mulla tässä sen kummempaa on. Telkkari tuossa vähän on katsellut tämmöistä pientä. Tuossa vähän ampuma hiihto tuli katsottu päivää. Siin poispäin. Eipä tässä sit muuta tällä kertaa, niin palaamme taas asiaan. Ei muuta kuin terveppä vuotta.